rukoilepa siellä, nostaa vähän ylös, niin ei kukaan, niin lopetellaan tässä ja ylistellään, niin kuin veli sanoi. Tuossa noin, mutta rukoillaan vielä. Jos, jos saat, jos sulla on rukouskielet, niin anna vähän palaa siellä rukouskielet. Ja jos ei sulla ole, niin kiitos Herra, sä annat nyt. Avaat kiitokseen suus, niin Herra sen täyttää. Hän antaa sun sano, sulle sanoja sun mieleen. Halleluja. Obrigibastoralla maare. Arividi della mossara de mente. Herra, minä kiitän, että tähän paikkaan tulee niitä, jotka antavat itsensä käyttöön myös. Herra, kiitos, että tulee lisää niitä, niitä avustavia käsiä ja jalkoja, niitä, joilla on palveleva mieli, jotka tekee asioita kuin sinulle. Kiitos Herra, sä tuot niitä ihmisiä. Halleluja, sinun omiasi. Kiitos Herra, että tässä paikassa saa palaa tuli. Semmoinen Jumalan tuli, Jumalan läsnäolon vaikutus niin, että ihmiset rupeaa kiinnostumaan. He haluaa tulla, koska siellä kuulemma Jeesus toimii. Siellä on hengeelämä. Oho, Shabraideen. Osa praideke, bossi Kiitos Herra, me saadaan pyytää, anna sinä Herra henkesi erityinen läsnäolo tänne Forssan alueelle ja lähialueelle. Anna sun Herra armosi läsnäolo pyhässä hengessä rupeaa niin vaikuttamaan, että ihmisiä vaan tulee siihen paikkaan, että he haluaa pelastua. He haluaa kuulla Jeesuksesta, he haluaa ottaa vastaan ja he voi sanoa, se löytyi, se löytyi, amen, amen. se löytyi, halleluja. Oho, raka banda, Jeesuksen nimessä me julistetaan vapautta tälle paikkakunnalle kaikesta uskonnollisesta, traditiosta, kaikesta sellaisesta, mikä on tukahduttanut ihmisten mieltä. Jeesuksen nimessä tulkoon Jumalan valtakunta esiin. Tulkoon Jumalan valtakunta esiin. para, oh, bara bara Sendeleere. Kiitos Herra siitä, että Herra uudenlainen hengen elämä voimakkaammin ja voimakkaammin saa vaikuttaa jokaisen kohdalla. Halleluja. Oh, Shibara masende. sende. Affedede Halleluja. Oh, Karabadabas sende. Aprimanta barasende prosimane. Hap. Iprulukumut selet rua ja. Niin kuin hän on sulle puhunut jo vuosia sitten, hän on sinut kutsunut olemaan hedelmälle ja kantamaan hedelmää Jumalan valtakoi. Eikö hän sanonut sinulle, Tee vain se, mitä minä olen kutsunut sinut tekemään. Ja silloin minä olen vaikuttava sinun kauttasi. Sillä eikö minun voimani ylenpalttinen suuruus ole se sama, joka nosti Kristuksen kuolleista? Eikö tuo voima ole sama, jonka kautta hän teki sairaat terveiksi? Eikö tuo voima ole sama, jolla hän herätti kuolleet? Sen tähden älä katso itseesi, vaan nouse ja ole kirkas, niin sinun laupeutesi tulee. Amen. Herra, kiitos siitä, että jokainen, joka nostaa suunsa, Herra, Avaa suunsa auki, Herra. Rukoilee kielillä. Kiitos, Herra, se on aina todistus sun henkesi läsnäolosta. Siellä se liekki palaa. Siellä se elämän virta pulputtaa. Halleluja. Laitapa kätees vatsasi päälle. Ora Herra me kiitetään siitä, että elävien vesien virrat on minun sisimmässäni. Niiden sisimmässä, jotka uskovat sinuun, niin kuin Raamattu sanoo, halleluja. Kiitos, kiitos, Herra. Kiitos, Herra. Tulpat poistuu, kaikki esteet poistuu siitä. Sun läsnäolosi olosi halleluja. Ora bade nimesende, mente, mente. Ah, Veli, Simo se oli, Simohan se oli. Joo. Sun kohdalla yhtäkkiä mä näen, että vesi on oikealla puolella, vesi on vasemmalla puolella. Se on kuin kuvaus siitä, kun Mooses näki mahottoman tilanteen, niin Herra sanoi nosta sauva ja vesi jakaantui oikealle ja vasemmalle puolelle. Herra sanoo sulle, hän tekee tien siihen, missä tietä ei ollut, jossa sinä olet käytössä. Siihen, missä sä et aikaisemmin nähnyt tietä, Jumala tulee avaamaan sulle tien olemaan hänen käytössään voimakkaammin kuin aiemmin. Sä tiedät, että Herra on kutsunut, mutta Hän tulee tekettiä Ja se tulee sulle henkilökohtaisesti niin sanana kuin hengen vaikutuksena. Ja sit sä oot näkevä sen käytännössä, että Jumala kuin uudella tavalla on asettanut sun käteen sauva. Ja se puhuu siitä auktoriteetista, siitä voimasta Jumalan hengessä, millä sinä tulet operoimaan mistä Jumala on sulle puhunutkin. Mä näin, että sulla oikein juntattiin se niin käteen se sauva. Kiitos Herra. Kiitos Pyhä Henki. Mitä tu tekemään? Apo doossa Liikkeelle kannalle panoo, hei kulkaa menossa. Jumala kutsuu niin niitä äh, lämmiverisiä hevosia, hengen eri virkoihin kutsuttuja. Niitä, jotka on kutsuttu olemaan paimenia, apostoleita, profeettoja, evankelistoja, opettajia. Mutta sitten myös näitä härkiä, jotka on näitä palvelijoita. Niitä, jotka on eri avustamispalvelutehtävissä, jotka on valmiita laittaa olkaansa ikeen alle Jumalan valtakunnan hyväksi. Herra, me kiitetään, että liikkeelle kannalle pano Suomessa on käynnissä. Saat kutsumassa voimakkaammin, Herra, sun omiasi. Ottaa vastaan erilaisia kutsuja, tehtäviä. Sun henkesi kutsu. Halleluja. Ja sä vahvistat myös niitä, jotka ovat jo saaneet sen kutsun, kuin uudelleen asettain Herra, nostain, rohkaisten, vahvistaa heidän jalkansa seisomaan ja kulkemaan siinä, mihin sinä olet, Herra, kutsunut. Kiitos Herra, että potilaista tulee sotilaita. Halleluja, halleluja. Ylistetään häntä. Ylistetään häntä. Oh, surprise, surprise.